Päivää, herra Ankka. Voinko myydä teille kakka? Minulla on erikoistarjous, kun ostaa yhden puvun saa ilmaiseksi. Ei tänään. Poikkesin vain kysymään, miten kello käy. Hyvin käy, kiitos. Kiitos. Ai, no pyytäkää käymään meillekin. TV:stä alkaa lempisarjani. Paskapainit vai? Ei, vaan miten sikaa elää. Onpa hauska nähdä sinä, paska. Katso itse. Paatissani on enemmän reikiä kuin paatissani. Paiskan kola sinä tuu paiskan. Etsikää jostain kotiin. Rahaa köyhille. Saisinko herra? Onko teillä antaa takaisin? Teliä. Ei tietenkään. Ja nyt sikamaisen rikas Roope-Ankka. I don't know. I am not a meteorologist, and this is the shit in the rally when we have this kind of weather. It's sitting here and guessing. I don't know. Pääsetkö telkkariin? Totta maar. Menikö se oikein? Pois tuolistani! Pois tuolistani! Sävetti menee piloille! Piloille! Olen tuhlaaja! Tero tuhlaaja! Ja tämän somarin mukaan minä omistankin paistan. Tuo laiva on pienoismalli kultalit. Tasasi vaahtopankka omisti sen. Paljonko maksaa kuljettaa nämä marmorikuurat Marmarisalmeen? 2 tonni. Otat. Kiinni veti. Nimi tähän. Lähdemme veteen. Koko urani aikana en ole nähnyt sellaista myrkkyä. Ei selityksiä. Koko omaisuutenne kuuluu nyt sinulle. Paitsi tämä kultakello. Anna se tänne! Roope-Ankka. Wins. Flawless victory. Fatality. Moikka! Tänään tehdään kanaseessa kastike, patonki, salaatti, sipuli, jauheliha, pihvit, huomatike. Mulla onkin täällä yksi tuopatska valmiina, joten ei muuta kuin huomiseen. Moi moi!